No niin, siis Mubex tässä taas terve. Tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa ollaan automatkalla Passatilla, eli löperellään kaiken näköistä. Muun muassa kun me just tulin kertausharjoituksista tai oon matkalla Kankaanpäähän kotiin. 2 tuntia 40 minaa matkaa ja me nyt ei sitä koko matkaa lärpötellä, mutta sen mitä tässä nyt akku riittää varmaan ja tulee ehkä aika pitkä video, mutta mä koitan etenkin tähän alkuun saada niin kuin, varmasti myös lopussa on niin kuin, paljon semmoista, niin kuin, mutta tässä alussa nyt ainakin tätä intti-juttua ja muuten niin mä tuun sitten kertomaan varmaan vähän maataloustilannetta ja muuta semmoista sitten kanssa tuossa myöhemmin, mutta siis tosiaan mulla on nyt tällä hetkellä 2 kotia, että Kankaanpäässä ja isossa Kyrössä ja lähdetään ajelemaan, niin ei nyt pitkästytetä tai pidennetä tätä meikäläisen matkaa nyt sen enempää. Toivottavasti sitä nyt näkyy sen mitä näkyy, että turvavyötä otin vähän irti siinä. Lähdetään sieltä parkkijarru pois ja vilkuti tielle ja laitetaan. Katsotaan, ei tule ketään takaa ja tosiaan, tämähän on 16 vuosimallin Passatti. Niin, mä olin tuolla kertausharjoituksessa mennänyt siihen, että ei ole aivan kilometrin päässä. Käännytään vasemmalle, mutta siis se oli tommonen, että tuli kutsu tuohon. Mä olin ekaa kertaa MPK:n niin kuin kertausharjoituksessa. Sitten se oli 3 päivää kestävä perjantaista nyt sunnuntaihin. Kello on nyt, no sen piti käytännön loppua kello 15, mutta me hoidettiin aika nopeaa noita juttuja ja huoltoja kaikki pölös. Niin hommat luisti, niin päästiin sitten varmin lähtemään ja tommonen vähän vajaa 3 tuntia, että mä oon nyt siitä ehkä 10 minuuttia vielä vartin päästänyt pois väliin, kun mä olin tuolla Tikkakoskella. Se oli viesti- ja johtamiskäskyjärjestelmät. Oli niinku kurssin pääaiheena ja mä ajan tämän MAPSin perusteella, niin että nyt ei menisi tuo hiekkatien kautta, että nyt mä menen vähän eri kautta, nyt mennään Multian kautta. Jos ei tarvisi mennä hiekkatien kautta. Viimeksi mä menin, kun tää Passatti on siis justiinsa torstaina, mä tämän niin kuin pahasin ja kaikkea. Se video on varmaan julkaistu muutenkin ennen tätä videota, niin te voitte käydä sen katsomassa tästä siihen mainos. Jos menette mun kanavalle, niin jos ei siinä suosituksissa jo ole, niin sieltä kanavan kautta ainakin löytyy sitten se video. Vähän tämän puunaamista. Mutta 20 kilometriä ajoin hiekkatietä, niin siitä. Mitä siellä käytiin lävitte, niin oli näitä radioita. LV241M ja 247, kun se oli. Mä oon vähän huono muistaa noita numeroita ja kaikkea silleen. Ja sitten käytiin pari kaapelia, kuitu tai valokuitu, voimakone, eli aggregaatti kautta, mitäs kaikkea siellä on aggregaatti, mikä vitsi sen nimi on, ja rakkaalla lapsella on monta nimeä, varavirta, kone ja tällaisia. Sitten se pitkälanka-antenni, ja mitä kaikkea näitä nyt oli, sitten vähän ihan pikku teoriaa siinä alussa. Ja oikein mukava. Eilen käytiin saunomassa ja meitä oli semmonen pieni porukka, 2 ryhmässä liikuttiin. Meitä oli 12 yhteensä, mutta siis niinku 6 hengen ryhmät siitä saatiin ja näin. Ruska 2020 kertausharjoituksessa mä olin tuossa syksyllä. Ja toivottavasti nyt tulevia harjoituksiahan tässä on tulossa ja varmastikin sitten nyt helposti tuonkin niin pääsen varmastikin seuraaviinkin. Sitten nyt varmaan tulee kutsua jotenkin, kun tuolla vielä kävi. Eli tää oli niin kuin vapaaehtoinen. Eli toisin sanoen tästä ei saanut mitään päivärahaa. Ja eikä makseta näitä kilometrikorvauksia ja silleen. Mä ajattelin tosi hyväksi tavaksi, että nyt kun tässä on tosi paljon aikaa mulla
kerrankin oikein rupatella ja tehdä ajovideota, niin toteutetaan nyt tässä matkalla sitten sellainen. Mähän on 1.14 Kauhavalla käynyt ton armeijan, tai ensimmäinen saapumiserä 14 vuonna ja Kauhavalla sotilaspoliisina. Ja sitten nyt on sitten tosiaan vähän näitä viestihommia ja sitten noita on sormeen hommia. Mielestäni niitä ei käsittääkseni oikein julkisesti saa puhua, niin mä en niistä käy sen enempää, mutta sotilaspoliisipuolen hommia sikäli pitkälti ne on kuitenkin. Sen verran varmasti voi sanoa, koska se on aika laaja käsite. Se on aika laaja käsite. Ja pitkälti ne on, niin ne ei täysin ole justiin siinä. No, se on tosiaan niin laaja käsite. Maatalouspuolesta sen verran, että se sääasemavideo, en tiedä onko julkaistu ennen tätä videota, tiedä koska sen julkaisen, mutta sääasemavideo on tulossa. Mä en tiedä, nyt ei varmaan tuu peittausvideotakaan ja silleen erikseensä. Että varmaan sitten on lähinnä näitä traktorivideoita ja näitä, että mä oon nyt vähemmän niissä hommissa auttamassa, mutta nimenomaan niissä traktorihommissa sitä apua enemmän tarvii. Ja ne muut on sitten semmoista, että minä on enemmän odottamista ja näin, että sitten mitä enemmän, niin kuin, että kun saa äis ja kylvökone, kun liikkuu käytännössä aika lailla yhtä aikaa, niin se on aika optimia, että siinä pystyy auttamaan paljon ja tommoset just se kylvöaika sitten, että nämä järjestelyt, niillä ei ole niin silleen tavallaan kiirus, niin niissä joutaa ne hyvin tehdä kyllä niin kuin yksinkin ja sillä lailla ja näin. Joo, nyt onkin mukavampi, kun ei ole hiekkatietä. Kun mä olen oikeasti 30 sen, kun mä tulin tänne, niin sitä hiekkatietä. Ja sitten oli 20 kilometriä yhteen. Ensin 8 kilometriä, sitten 1.5. Ja sen jälkeen oli, hetkinen, paljon sitten oli? Ihan niin tosi joku 10 vielä lisää siihen päälle. Niin sitten oli joku 20 kilometriä ja muistaakseni. Ja No, tuolla matikalla se oli vähän alle, mutta siis niin kuin oikeasti 30 ajoin ja kauan meni. Toki siellä ei tarvi olla vasta kello 18 perjantaina, mutta tavannut edelliseenkin kertausharjoitukseen tuli mentyä niin kuin tosi hyvissä ajoin. Ja se on hyödyllistä mennä mun mielestä hyvissä ajoin noihin tuommoisiin kertausharjoituksiin pääsyystä, että sitten ei oikeasti niin kova kiirus ja kaikki ihmiset on siellä yhtä aikaa ja sillä lailla saa niin kuin rauhassa vaihtaa kurkkusalaatta ja armeijan vihreisiin siirtyä ja sillä lailla ja tällä viisiin, niin siellä tuli oltua perillä varmaan joskus 4 maissa, että parikin tuntia enemmän, mutta se oli tosi hyvä. Sain sitten etenkin se eka päivä oli tosi rento. Tokana päivänä oli sitten pitkä päivä ja puurtamista ja näin, mutta sitten oli mukava, kun sen sitten loppuun pääsin sitten saunomaan ja peseytymään ja vaikka ei oikein lämmintä vettä saatukaan ollut riittämiin, että vesivaraaja, niin oli sellainen sotilaallinen nopea suihku, että lämmintä vettä kun ei paljon riittänyt, niin sitten piti kylmällä, niin se, siinä vaiheessa jotenkin niin se nopeutui homma huomattavasti. Ja onpa tosi komea. Täällä Jyväskylän suunnilla siis paljon enemmän vettä joet jäässä ja silleen kun Pohjanmaalla ja Satakunnassa taas niin kuin oli vähemmän. Että täällä on niin kuin, etenkin toki vielä varjopaikoissa, niin sielläkin oli mettä, niin välillä niin syvää lunta, että niin kuin siis ihan suorastaan jo melkein nivusiin asti oli mulahti sitten oikein mettäs, kun pari kaapelia vedettiin. Niin, sukat vähän kastuja. Rakkolaastari toi kummaskin jalas, että tällä maihin nousu kengät kerkes vähän hiertymään tehdä ja rakkoa. Että, mutta ei se mitään, se kuuluu pelin kuvaan ja sillä lailla. Mulla tulee herkästi, mulla armeijassakin tuli ja niin tuli kyllä viime kertausharjoituksessakin syksyllä. Tuli sitten vähän kans rakkoa. Mutta tosiaan mitä muita koeajokoneita esimerkiksi, mitä on nyt tulossa sitten koeajoon, niin mun käsittääkseni ainakin
No en nyt ole ihan varma, mutta mä oon ollut siinä käsityksessä, että asiassa hän piti sieltä massikkaa saada, mutta mun mielestä se 500 aivan riittäisi. Tiedä kuinka tosiaan siellä Landmannenilla on niitä koneita. Mä veikkaan, että Valtral tai Akkolta voisi saada. Mua kiinnostaa se vitossarja Valtra, jos ei nyt sitten meillä pellulle, niin ylipäätänsä koe ajaa. Että käydään vähän sitten heittää jotain rinkulaa ja tehdä siitä video. Kiinnostaisi kovaa. Totta kai kiinnostaa myös noin muut merkit. Akkon ulkopuolellakin olevat ehdottomasti. Ja sillain, että toivottavasti saadaan hyvin ajoa koneita, niin saadaan tehtyä videota ja jossain vaiheessa sitten mäkin teen kyllä traktoripäivitystä, että niin se on itsellekin hyvä saada sitten tietoa, että mikä olisi nyt sitten kuitenkin se mieluisin ja silleen, että niin ihan siltä ostokantiltakin sitten niin vaikka nyt heti ostaisin, niin sitten tosiaan totta kai sitten jossain vaiheessa, niin että jossain vaiheessa päivitetään, mutta justiinsa nyt ei kuitenkaan vielä, kun tila on isän nimissä ja sillä lailla niin iskä on siellä isäntänä, että mä oon vaan apulaisisäntänä siellä sitten vähän niin kuin ja sillä lailla. Toki tässä jossain vaiheessa kannattaa varmaan tehdä se siirtyminen, sukupolven vaihdos niin kuin sillä lailla, että ei tee sitä kerralla, tai koko kauppoja kerralla tai silleen, että jos vähän kerrallaan, niin sitä ainakin kirjaimellisesti enemmän voi tehdä yhdessä ja näin, mutta iskäkin tosiaan vielä sen verran nuori, että ei ainakaan suoraan eläkkeelle silleen voi siirtyä tavallaansa, että mutta tosiaan ei mullakaan ole kiire, sen takia mä suunnittelin, kun mä perustin tuon mun oma kuvausyrityksen, että mä voin tässä sitten, mulla on hyvin aikaa touhailla sen parissa ja keskittyä siihen ja toki siinä olisi mahdollista myös käydä ulkopuolella, mutta nyt kun on toi oma yritys, niin se on hankalampi. No, mun yrityksessä tavallaan se ei tarvi niitä työtunteja taas tehdä niin paljon, mutta sitten jos mä olisin jollain ulkopuolisella, niin se pitäisi olla tyyli jollain nollasopparilla tai jollain sillä lailla, että mä pystyn itsekin joustamaan mun yrityksen puolesta, että jos mulla on kuvauskeikkaa, niin mä oikeasti menen kuvaamaan, eikä ole sitten sillä lailla, että mun täytyy niin kuin mun töiden silleen lomassa sitten, että viikonloppuina ja näin, että kun se pitää sopia asiakkaalle, että asiakkaalle sopivin aikaa, milloin mä menen, että mä pystyn joustamaan siinä, niin se on niin kuin kaikista paras ratkaisu. Niin kuin asiakkaillekin keikkaakin saa paljon paremmin sillä lailla, että voi sanoa, että tavallaan se, että päätä tavallaan se vähän niin kuin itse kuinka teille sopii parhaiten ja silleen. Mulla on nyt tässä tosiaan, kun alkanut kevättämään, niin keikka on ollut paremmin ja vähän yhteistyökeissejä ja näin, että ei ole aivan välillä näyttänyt niin pahalta, kun ei ole oikein ollut. Mä ehkä voi olla, että mä lasken sen hiasen hintaan nyt kuitenkin, että mä sitä turhaa panttaan ja sitten sillä lailla, että kun kohtasi sieltä tulee taas talvia, se pitää katsastaa ja sillä lailla, että sillä ei ole edes ajettu ja sillä, vaikka se onkin hiase ja ikiliikkoja ja näin päin pois, niin kyllä autot aina tykkää, kun niillä ajetaan. Että jos, nyt kun se on mulla ajamattomana siellä, niin mieluusti sen myis pois johonkin hyvään kotiin, niin se on mulla tosiaan vielä myynnissä. Varmastikin vielä, kun mä tämän videon julkaisen, että jos kiinnostaa, niin tällä hetkellä se hinta on 5 000. Mut mä pystyn sen, mun kipuraja on, se on 4 000 sisältäen alvin, niin sitä alemmas mä en kyllä myy, että sitten se kyllä voisi sanoa, että sitten se jää itselleen ja mä panttaan sitä sillä lailla, että se hinta varmasti kyllä mä Afrikkaan myymällä saa varmasti ihan oikeasti enemmän kuin sen 4 000 sisältäen alvin, että kun se on kuitenkin takapotkuja lyhyt, se on se haluttu malli sinne. En tiedä, minkä takia se on näin, mutta se on just se haluttu malli sinne. Et mä en tiedä, minkä takia ne ei niitä niinku pitkiä ja nelivetoja niinkään halua. Tai varmastikin niitäkin, mutta just vissiin halutuin malli on toi lyhyt ja takapotku. Siis mä itsekin ihmettelen, miksi. Mutta näin se on. Mutta kun alvillinen auto on myynnissä, niin mä haluaisin sen tai toivoisin, että se menisi sellaiselle, joka kotimainen yrittäjä, perus niin kuin minäkin, niin hiase ja one man band, niin se on aika legendaarinen yhdistelmä suomalaisena yrittäjänä.
täällä on aika rento, mukava ajella. Ei juuri ole liikennettä ja tällaisia mukavan suora tie ja tällä lailla muutenkin mukava tie, että ei ole sellainen täysin suora eikä jäätävän mutkikas, vaan just tälleen sopivasti tulee näitä mutkia. Täällä on mukava ajella. Mä en ole tyyliin tätä tietä ajanut ihan maks kerran kaksi. Et ei oikein ole hirveän tuttuja tällä autolla nyt, en ole ainakaan vielä ajanut. Että Hiasellahan mä oon käynyt täällä keikan kaksi heittämässä ja ja mulle aika hyvin kilometriä tulee, että on tännekin se 100 tonnia tullut täyteen. Ei ole mun ajamana lähelläkään niin paljon totta kai, kun tää nyt ei ole ollut mulla kovin kauan. Että se on ollut niin hiljaista aikaa tässä ennemmin, mutta nyt se on vähän tullut lisää hommia. Ja kesäkuulle on jo aika hyvin kans keikkaa lyöty sinne ja toukokuulla ei tarvisikaan olla nyt aivan liikaa, mutta sillä lailla, että just tosiaan, että kerkeäisi tehdä niitä maataloushommia, mutta siinä niiden lomassa, siinä oli vähän alamäkeä, niin se meni yli tuon limiterin toi nopeus, niin se siitä piippaa vaan, niin niiden lomassa niiden maataloustöiden, niin mä kävisin sitten kuvailemassa asiakkaille ja totta kai niitä YouTube-videoita ja yhteistyövideoita ja sillä lailla, että pidetään firman kassavirta silleen plussalla, että saadaan asioita maksettua ja toivottavasti myös palkkoja, että kun justiinsa, että työmarkkinatukea on pitänyt nostaa, kun ei ole saanut niin kuin, ei ole firmalla on mennyt sen verran huonosti, että ei ole nyt just tämän koronan takia, niin että ei ole ollut niin sanotusti varaa nostaa firmalta palkkaa, että muuten menee firmaa pian nuriin, jos sieltä nostaa palkkaa, niin se on vähän joskus tällaista tämä yrittäminen, että mutta oi kun näkyy pitkälle. Täällä on siis, mä tykkään niinku justiinsa tässä mun yrityksessä ja näissä mun hommissa, mitä mä teen, kun tulee kierreltyä aika paljon kuitenkin ympäri Suomea. Joku sanoo, että ympäristön paskaa ja näin päin pois, mutta ensinnäkään nämä henkilöautot, niin kuin tämäkin tässä on AdBlue ja näin, eihän tässä ole päästöjä paljon mitään, tai ei loppupeleissä kuluta paljon mitään. Ja näin, niin aika vähäiset on päästöt. Ja ei ole mikään sähköauto, niin sen akkujen valmistukseen on ollut jäätäviä ympäristön paskaamisia. Ja sitten, joo, mä oon tehnyt turve puhuttaa asiasta videon maatalousaiheesta. Ylipäätänsä mun mielestä tuohon nyt vähän liikaa siihen niin kuin vedotaan, että Suomi olisi kauhean ympäristöpaskaa, kun ei mietitä kuinka niin hiilinieluja on metsät, nurmipellot, pellot ylipäätänsä, suot, kaikki vihreänä oleva, mikä ei ole paamaliaine kuin maapaliaine ja näin, niin kuinka Suomessa on, Suomi on, mä oon aika varma, että Suomi on jo hiilineutraali ollut jo jonkin aikaa, tai tyyliin iät ja ajat ollut ainakin tähän päivään asti, että jos ei se nyt pahempaan päin ole menossa, niin ei tässä pitäisi mitään ressata niin kuin sen puolesta, että mutta tosiaan tykkään, kun maisemat vaihtuu, siihen mä jäin puhumaan ja tälleen. Mä aion käydä nyt on tosiaan sunnuntai ja tulee sunnuntai-ilta, niin vietetään emännän kanssa vähän leffa-iltaa, niin mä tuun varmahan tuossa, mikäs paikka se nyt oli, tässä kun ajelee, niin se on ollut tää Multia, se oli toi, Piru kun ei tuu sen paikan nimi mieleen, mutta siinä mennään niinku, tavallaan vähän sen joku kylän kautta kaupungin, sellaisen pienen kaupungin läpitten, niin kylä, kun siis on kunta, tai siinä on Ponsse. Vai hetkinen, toinen taisi olla sitten se Sampo. No joo, mutta joka tapauksessa niin käydään vähän kaupassa ostaa sen dippiä ja Amanda ne oli unohtanut ostaa, niin vietetään vähän leffailtaa ja maanantaina sitten uusi viikko. Mä veikkaan, että tämän videon mä julkaisen sitten tai ehkä maanantai, en tiedä. Keskiviikon striimistä vielä en osaa ja sanoa, en sitten oikeastaan saa yhtään mitään. Yleensä mä muutenkin vastaan keskiviikkona niin kuin
lyön paremmin lukkoa ja silti se voi vähän vielä vaihtua. Niin se, sitten se näkee mitä striimaa, mutta pääasiassahan se on vieläkin sitä pelikanavaa, mutta sitten kun näitä maataloushommia aletaan touhaamaan ja jos on näin, niin jotain, niin voi tulla tällekin kanavalle niitä live-striimejä, mutta ne on, mä live-striimaan joka keskiviikko kello 18 eteenpäin. Yleensä siinä about kello 22 lopetaan, joskus menee pidempään, joskus vähän ennemmin, mutta harvemmin ennemmin lopetetaan ja tuota, et ehkä se keskiverto lopetusaika on siellä 23 jälkeen, mutta vaihtelevasti ja tuota YouTuben puolella tosiaan Muveksi ja Muveksi pelaa pelikanavalla. Ja tuota, striimaa sitä mitä silloin teen ja yleensä se nyt sattuu olemaan silloin sitä pelaamista ja totta kai siellä on, mulla on pari keskiviikkoa jäänyt tässä muutamien vuosien aikana niin pois, että tyylin yksi keskiviikko per vuosi on hypätty ylitte ja nyt tää rullaa taas ylinopeutta. Tässä on mun kaasujalka, että se ei koskekaan kaasuun, että toivottavasti ei ole poliisit täällä ja sakota, kun rullaa tähän ylinopeutta, mutta tota, tää on paljon taloudellisempaa. Sanotaan, että me paskataan sitten vieläkin vähemmän ympäristöä, kun sinne kulutus ei ole mikään, niin ei käytännössä pitäisi olla päästäkään. Kone käy aivan sekä saa omaa energiaa tuosta rullaamisesta, niin siellä ei kai sen kuluttaa sikäli mitä sitten niin ns. Tyhjäkäynnillä on, mutta se ei, siellä ei ole vetoa kautta vedätystä siellä ei ole ollenkaan, niin sen takia se nää kulutusmittari näyttää, sen hetkinen kulutus näyttää sitten nollaan. 4,7 ei ole laskenut tuo keskikulutus, että siinä se laskee koko ajan. Mutta tota joo, tykkään tällä ajella ja hiaselläkin siinä mielessä, että aina sitä, no, jos sitä joku vähän haukkuu, että hiaseja, että kämäne ja kaikkia, niin mä silti sanon, että hiase on legenda. Se on hieno auto, se on ikiliikko ja se on oikeasti todella halva ylläpitää, jos ei aja ihan oikeasti ihan hirveästi. Se on paljon tilavampikin toki kuin tämä, mutta mä en tarvi sitä, niin kuin sitä kaikkea tilavuutta. Että mulle riittää tällainen Volkswagen Passatti diesel, joka on pakettiautoksi rekisteröity, että selkänojat on pois yms. Niin kuin, että tämän tilavuus riittää mulle, että on tarpeeksi pitkä. Tää sitten kuluttaa vähemmän ja kun mulla on kuitenkin kilometreinä ajoa enemmän ja kun mun pitää omalla autolla päästä kulkemaan ja silleen tää on neliveto, mä pääsen tällä silti paremmin kuin hiasella ympäri Suomea kulkemaan. Paljon paremmin tälläkin ajaa pellolla. Ehkä jopa aion korottaa tätä tossa jossain vaiheessa, lyön korotuspalaa tai sillä lailla, että korotan alustaa. Pahimmassa tapauksessa laitan tyylin ilmatyynyjä silleen, että saa ilma-alustaa säädettyä sitä korkeutta. Tuskin nyt hydraulisesti, mutta ilma-alusta on mahdollisuus. Toki kustannussyistä en tiedä, tuunko toteuttamaan ja näin, mutta sehän tavallaan ehkä sen nostaisi jälleen myyntiarvoa ehkä. Et sitä voisi tavallaan vähän silleen ajatella samalla investointia, mutta totta kai siinä nyt aina tekee tavallaan tappiota nämä autohommat, niin harvemmin näissä voittoa tekee, ostetaan se miuttaa auto ja vielä lyödään sinne jotain lisää ja näin, niin vaikka se nostaa auton hintaan, niin joka tapauksessa siinä nyt aina tappiota sillä lailla tekee, sille ei mahda mitään, mutta ne on sellaista, harvemminhan ne, jos firmalle joka tapauksessa investoi kuvauskalustoa, ei niittenkään hinnat usein nouse, joidenkin objektiivien hinnat pitää tosi hyvin puolensa ja näin, että ne niinku ne on aina parhaita investointeja, mitä mä pystyn kuvauspuolella tekemään varmaan. Ja just joku tommoinen, kun taas kamerat, niin se laskee aika paljon hinta. Ne kehitys kehittyy niissä paljon nopeammin, kun ne on elektroniikkaa. Enemmän kuin nuo objektiivit. Onhan niissäkin elektroniikkaa nykyään tosi paljon, mutta ne niin kuin kehittyy paljon vähemmän kuin kamerat suhteessa. Mutta silti on tärkeää olla vähintään se yksi hyvä kamera firmalla ja sitä voi sitten vaikka sitten sen 5 vuoden välein päivittää tai näin ja näin. Mutta tota, nyt puhutaan, no niin kuin tää nyt video toki muutenkin on ollut varmasti, onneksi on kesärenkaat ja, tai kesärenkaat, onneksi on kesärenkaat,
on hyvät tiet ja on kesärenkaat, niin täällä mitään hätää on, mutta rullaillaan aika reilua ylinopeutta, 93 ja 80 aloilla. Ymmärrän, miksi täällä ei ole satanen, kun tää on näinkin kuitenkin tiukkoja kurveja ja mutkia sillä lailla, vaikka voishan nois mutkis olla satasen nopeusrajoitus ja näin, mutta aivan hienosti menee. Mennään tosiaan Multian kautta tällä hetkellä. Seuraava tie on Uuraisten tie. Tämän tien nimi on, missä se lukee? Tämä on Uuraisten tie, vissiin. 12 tiekö? Ja joo, kyllä piippaa. Sitä on aika kovia mäkiä VS. Satakunnassakin on sielläkin mäkiä, riippuu missä päin Satakuntaa. Sehän on aika lailla semipohjoisosaan Satakunnasta tuo Kankaanpää ja sitten se Pohjanmaa, Etelä-Pohjanmaa, niin lakia, niin mä oon niin paljon tottunut niihin kaikkiin niinku mähtömiin osuuksiin, niin heti kun täällä on mäkeä, niin heti kun jossain on mäkeä, niin mä oon silleen, kun on nätit maisemat, näkee niin kuin silleen, kun taas sitten joku on oikein tottunut näihin, että suorastaan ärsyttää nämä mäet joitain varmasti, ja sitten ajattelen, että lakeus on niin nätti, ja siis on. Kyllä mäkin tykkään aina lakeukselle sitten mennä kotisuuntaan ja näin. Aha, menee oikein korvat lukkoon näis mäis täällä. Meillä tulee ihan just tää risteys, antaa rullata vaan. No siellähän sitä vissiin näkee, siellä näkyy joku auto, niin rullataan ihan. Vedetään siitä vaihdetta ja vedetään minimiin toi niinku jarruttaminen, niin saadaan sitä taloudellista ajoamaan sen paljon. Manuaalisella autolla. Mä olisin haitannut sikäli se. Toki DSG:stä on kuullut paljon huonoa, mutta ne 7 vaihteiset DSG:kö on sitten niinku sillä lailla paljon kuitenkin parempia kuin noi vanhemmat DSG:t. Mun käsittääkseni ne 6 vaihteiset oli niitä vanhempia. Starting recording, no nyt se on nekin. Nyt se ainakin taas kuvaa. Mä pidin siinä vähän paussilla, kun se vaihtaa videotiedostoa, kun kuvataan kuitenkin niin kovalla laadulla. Bittivirta on niin kova, niin se välillä tallentaa tota videoa, ettei sitten varmastikin niin kuin varmuuden vuoksi, että on sitten tallennettu varmasti toi ensimmäinen osa. Ja näin, mutta eipä mulla nyt aivan hirveitä puhuttavia. Me ollaan vissiin jossain Sinervässä, vai mikä tämä oli? Ja ei ole kyllä niinku oikein tuttua seutua, että mä oon varmaan ajanut, että Jyväskyläänkin pääsee niin montaa eri reittiä, että. Mutta mä vähän niinku tavallaan varasin tänne, mutta mä suorastaan unohdin jo, kun mä lähdin jo kotopuoleen ajelemaan. Mä olisin voinut ehkä siellä, mä en tiedä olisiko siellä Suolahden alueella, no nyt on sunnuntai, niin tuskin olisi päässyt vitossarjan valtroja siellä kun ajan, mutta siellä tehtaalla niitä varmasti olisi ollut. Ja silleen olisi päässyt, mutta sunnuntai mä en tiedä tosiaan kuinka ja näin mun yhteyshenkilö ei taida olla oikein sunnuntaina tavoiteltavissa ja näin, niin oikein helposti. Oi, siellä on aika iso järvi, tuolla on joku nätti kirkko. Mä en ole ihan varma missä ollaan, mutta mukavaa kivaa aluetta. Rullataan taas vähän ylilujaa, mutta katsotaan hyvin. Ollaan hyvin hereillä ja valmiina jarruttaa, jos tilanne tulee. Komia kirkko. PS, älkää ajelko ylinopeuksia. En mäkään kyllä muuten pahemmin ajele, mutta sitten noi. Jos auto rullaa oikeesti niinku jossain alamäissä, niin valitettavasti joo, mä en. Jos ei oo pakko, niin mä en lyö jarrua sen takia, että se on sitten taloudellisempaa ajoa, että se on sitten enemmän vauhtia tosiaan. Myöhemmälle tavallaan sen, tai vasta sitten myöhemmin tarvii sitten painaa sitä kaasua ja tälleen kaasupoljinta lyödä, niin kulutus on pienempi, on se sitten polttomoottoriauto kaasulla kulkeva vai etanolilla vai no sekin on polttomoottori tai käytännössä, että ja toi sähköauto tai sitten vaikka se vety, niin joka tapauksessa kun siellä on sitä vetyä, niin vetoa, niin kulutustakin on sitten sitä mukaan enemmän. Mutta ei mitään tosiaan, näihin kuviin, näihin tunnelmiin, mä itse voisi alkaa kiittää ja kuittaa tämän videon osalta. Hiuksetkin on varmaan miten sattuu ja kaikkia, mutta mä ajelen sinne Kankaanpäähän, käyn matkalla kaupassa ja
tästä vähän dippiä, vietetään leffailta tosiaan enemmän nän kanssa. Mä editoin tän maanantaina ja varmaan tiistaina julki ja katsellaan näihin kuviin, näihin tuonne, mitä se kiittää ja kuittaa. Tämän videon osalta enää ensi videossa ei missä nähdäänkään. Se olisi moikka, moi, piu, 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 piu. Ja muistakaa, jos ette ole tilannut kanavaa, tilatkaa kanavaa ja laittakaa ilmoituksia päälle. Se on moro!